Remo täällä ja ollaan ekaa kertaa astumassa NHL 17 betaan, jonka lataus tapahtui viime yönä. Ja nyt on siis kello 19.19, 28. päivä 7. eli torstaina. Ja vaikka tämä video tulee ulos vasta nyt, niin no sille on tietyt syynsä, mutta kuitenkin nyt ensimmäistä kertaa betaan mun osalta. Tästä tulee uusia kokemuksia niin paljon. Ainakin odotan semmoista. Tässä on vaihdettu heti ääniefekti, sen kuulee välittömästi. Tota oli vähän korjattu, mutta ei itse asiassa loppujen lopuksi paljonkaan. Toi on ääniefekti muutettu, toki sama toiminto periaatteessa. Ja heti ensimmäisenä huomaa, joo kyllä, sen että tää on niin... Aha, okei, okay. Pittsburgh. Ai täältä voi niinku vaihtaa soundtrackia tän teeman välillä. Ja mähän en copyright-syystä voi sitä ääniraitaa näissä, tai siis tätä soundtrackia näissä videoissa käyttää, jotenka... Se on vähän niinku voi voi. Ja se on hyvä, että se näyttää nyt oikeesti numeroina se, että paljonko tässä nyt oikeesti on sitä tietyssä kohtaa sitä ääniä käytössä niin sanottuna. Mut nää on oikeastaan aika lailla ne ääniasetukset, jotka mulla oli aina 16 vähän muokattuina. Jotenka niillä mennään täällä läpi. Toki vois katsoa nää muutkin asetukset saman tien. Mä katon nää nyt ja kelaan ne. Ja siinä oli asetukset, että tässäkö tää nyt sitten on? Vai mitä? EASOL, HUT, Online versus... Ja mikä? No täällä on nää luo joukkue ja luo pelaajavalikot, elikkä mä katson nää nopein. Tää näyttää kyllä hyvältä, tää näyttää paljon sulavammalta kaikin puolin tää, miltä tää näyttää. Tossa on muokattu tota potentiaalin kantama. Uutta täällä on, että voi muokata hiuksia erikseen, sitä ei voinut viime vuonna tehdä. Ja täältä voi nähdä nää kaikki tuuletukset, mun on nyt pakko katsoa nää kaikki tuuletukset. 40 yhteensä. Mitä se järkeä tossa on? Täh. No toi on toi Ovechkin mallinen, joo. Ei näissä ole mitään järkeä, nää on ihan hälyttävä. No niin, siinä on selänne. Oi että. Kitaristi, joo. Ja sitten on niinku oikein tommonen kunnon sähkökitaran, tai no en mä tiedä, joku tommonen. No tuo on hieno. Mitä vois käyttää? Mä en tajua, mitä tossa edes tapahtuu. Ai niin, se niinku koittaa sitä, että se on niin palava, että se koittaa niinku... Että sitä niinku talloa sitä mailaa, että se kai niinku sammuista tai jotain. Tommon napautus jää. Ai että, joo, Sean Avery-mäinen tuuletus toi. Toi on toi Padam, eikö toi niinku Patrick Kane-mallinen taas. Mä en oo nähnyt tommosta edes. Toi on niinku tommonen... Kanoottisoutu liike. Tää on toi Tioren Fleury-tuuletus, joo. Mä en oo tommost nähny myöskään. Ihan älytön. Joo, toi on toi Kovalevin Moonwalk, tai no siis no, Jacksonin Moonwalk. Siinä oli Jaager-tuuletus. Shhh, toi on toi Mike Riberon tuuletus, joo, mä tiedän nää kaikki kyllä. Tai no melkein. Tota mä en oo nähnyt, että tekee jotain lumiukkoa jäässä. Toi on toi Tiger Williamsin, toi vanha tuttu jostain NHL 11. Tota mä en ollut tiennyt. Tai mitä se nostaa sieltä? Se nosti sieltä jotain niinku sieltä takaa ja... Ah, tossa, mitä? Se vaan heitti sen mailan tossa noin. Toi oli jostain NHL 2002 jo toi tuuletus. Toi oli Mike Bossimainen tuuletus 80-luvulta. Tai Gretzkimäinen. Joo. Tarkkaampuja. Sniper, joo. Uinti. Toi on niinku Milan Heidukmainen tuuletus. Kumarus. Täh. Toi oli varmaan älyttömin kaikista. En tiedä. Mitä järkeä tossa oli. Aha, yhdellä kädellä nyt tällä kertaa. Vielä vähän ekstriimämpi kuin se Averyn eka versio. Siis tää, mitä? Seisoo päällä. Mitä järkeä tossa on? Toi oli vanha NHL 11. Toi on NHL 94 tuuletus. Joo. Ja sit on dab. Okei. Ja vielä viimeinen. Selänne. Mäinen. Hetkinen, toi oli niinku se kunnon selänne, mä en tiedä, mitä ero tässä oli ton kanssa. Toi niinku se ampuu suoraan ylös polviltaan.
Ja sitten tää viimeinen selänne tuuletus ampuu niinku ylös ja ei me polville. Okei. Vitsi, nää tuuletukset oli hauskoja. Kattoo ekaa kertaa. Ihan mahtavaa. Joukkueen luonnissa nyt on stadionit kaikki mahdollista. Tarkemmat tiedot areenalla. Joukkueen nimi. Joukkueen lempinimi, lyhenne, areenan nimi, joukkueen arvostus. Tää on ihan niinku high-tech, tää areena. Logot ja brändäys, nää on kaikki ihan uusia, mitä ei ollut niinku missään ollut ikinä milloinkaan. Värit. Joukkueen peliasu. Tän voi totta kai muokata. Se on vähän samalla tapaa muokattu kuin muokattavissa kuitenkin kuin vanhassa versiossa. Itse areena. Perusarkkitehtuuri, seinäväri, tulostaulu, verkkoväri, jää, laidat, pleksi, portaat, kaiteet, istuimet, arkit. Ja sitten vielä nämä kokoonpanot, eli kaikista liikoista valittaminen. ECHL. Mistä ne kaivoi nämä ECHL-rosterit, jos sitä pitäisi muuten olla niinku sama rosteri kuin mitä se oli tuossa NHL-16 viimeisimmässä nettikokoonpanossa. Tää joukkueselausruutu on paljon tehokkaampi. Sinänsä hölmöä, että täällä on silti niinku valittavana Mikkelin jukurit esim. Tää Saksan liigassa on vaan EA Sportsin joukkue. Mitä ihmettä? Ja sit täällä kuitenkin on tää koko ECHL käytännössä. Pitää päästä kattoo tuota huttia, koska mun mielestä hutissa ei taida olla kuitenkaan nää rosterit, mitä täällä on. Vaan hutista taitaa olla vähän uudemmat jostain syystä. Mitä niistä screenshotteja kattoi? Scheiflilla oli äsken ihan eri statsit, mitä siinä hutin screenshotissa esim. Oli. Online versus on mahdollinen. Tää systeemi vaikuttaa aika samalta kuin mitä se oli vielä NHL-16. Toki kirkkaat grafiikat, se on hyvä, että tää on näin valkoista tää meininki täällä. EASHL, tervetuloa! Ei oo totta, 01 saa jo. No, sentään tän kaupungin hakeminen on nyt vähän nopeampaa kuin viime vuonna. Kulmakarvojen tyylin valinta on myös uutta näköjään, sekä sen värin valitseminen. Mitä? 62 hiustyyli, oh shit. Ja joitain niistä, aha, jotkut niistä on lukittuna jopa. Niinku tämmönen Jaager-pehko. Ota 24. No, millaista työtä tein? Jos joku osaa sanoa mulle paremman pään sieltä, niin sitten siitä vaan. Aha, Jofa ja kollegi on lukittu täällä. Kaikki visiirin sävyt lukittuna, no koska se on itse asiassa aika yllättävän näkyvä osa sitä mitä on pelaa aina, kun vetää siellä kentällä, niin ymmärrettävästi. Aha, pelipaidan laskokset. No nää on tullut takas nähtävästi. Täällä on tietysti nää tasan 3. No, tää oli ihan tiedettävissä. Parsiteipin väri, lapateipin väri lukittuna, joo. Täällä on varmaan puumailat lukittuna, ihan sale on. Mitä? Ei oo. Luistimissa kaikki lukittuna. Yhdet luistimetkin lukittuna, mitäs ihmeellistä näillä Power Nexus 1N:llä sitten on. Sale kaikki tuuletukset lukittuna. Tässä kun on tää EA-sana päävalikko, niin ihan hyvin täällä nähtävästi on porukkaa ja muuta, mutta mä nyt en mitään seuraajaksa luoda tässä. Jos mä teen jotain EA-sana-videoa vielä tässä, niin sitten se... En tiedä mitään, mutta mä en nyt lähde seuraa luomaan tässä, jotenka poistu taas. Pakko oli säästää se hutti viimeiseksi, koska, no niin, nyt sitten ollaan tultu siihen pisteeseen, että loppujen lopuksi tätä tulee kyllä veivaltua varmaan seuraavan viikon aikana aika paljonkin. Ja pitää heti hypätä yhteen peliin tässä ihan alussakin vielä. Mä oon kuullut sitä, että tässä on ihan törkeä helppo saada rahaa ja oho, kylläpäs. Mitä? Aha, se niinku avaa pelaajan kerrallaan, mitä mä meen niinku siihen. Okei, no sittenhän mä vein tänne loppuun asti. Mitäs täältä tuli? Paras on 8.3. Yli 8.3 näköjään ei voinut saada. Ja loppujen lopuksi tää aloituspaketti on ihan epärealistinen. Jos tää olisi oikein peli, niin ei täältä tulisi oikein mitään. Sitten, mutta esimerkiksi tässä, niin näytä synergiat RL. Okei. GCRF, SB, joo. Ei näitä nyt jaksa alkaa katsoa. Onnittelut. Tässä on päivittäiset palkinnot. 1000. Ja sitten niistä peleistäkin saa varmaan rahaa ihan kivasti. Miksi nämä on englanniksi? Yhyy. Jotenka näillä nähtävästi oli sitten ihan kokonaisuudessaan nämä divisioonat täältä kolmiosta näköjään siirtää maailmantilastoon. Tämmöiseltä näyttää tilanne tällä hetkellä, että joo, mun mielestä olisi ollut parempi, että ne ei olisi pistänyt noita divisionia tänne ollenkaan silleen, että kaikki olisi pelannut vaan jotain samaa divaria, koska tää nyt on kuitenkin betaa, hei. Mitä järkeä sitten ostaa NHL-17, kun on nyt täällä silleen, että no niin, hei, mä voitin jo ykkösdivarin mestari jossain betas. Pyh. Silleen, niitä ei olisi pitänyt tehdä silleen, että ei tässä ei olisi ollut mitään saavutettavaa periaatteessa. Joten nyt katsotaan tästä painamalla, että mites nämä ominaisuudet nyt sitten.
No mä näen joka poikassa muuten plus 2 kaikki, mutta siis käsissä 96. Ja tuossa näkyy nyt, kun näen nämä viikon joukkuekortit, tuossa näkyy noin 2 synergiaa. Ja just sitten, kun mä olin ennustanut, että siinä näkyisi, että siinä olisi tommonen ylimääräinen synergiapalkki tuossa kortissa. Että siinä näkyy, että siinä on niinku 2-kertainen synergia niin sanottuna. Täällä on niinku Bufflin, Carlson, Doughty pistetty hyökkään. Miten, mikä tekee Doughtista niin hyökkäävän? En mä tiedä mun mielestä kyllä. Täällä on niinku 1.1. Niistä tulee niitä synergiasta pisteitä, näköjään Keinillä oli myös 2 tossa. Seabrookit, Suppanteen, Ovechkin jo pakkina. Videokortit ainakin näytti toimivan samalla tavalla vielä tässä vaiheessa, eli täällä nyt ei ole muuta tässä pelaa-osiossa. Katoin just taktiikat ja kaikki joukkuejutut, ja nähtävästi täällä on sitten tuo... Mites tuota synergiatietoja voi sitten oikein katsoa, että aha. Näköjään tämän verran. Tässä näyttää vaan näköjään ne synergiat, missä on edes jotain, eli 1/ jotain vähintään. Ja sitten täällä on vielä kauppa. Ja nämä paketithan on siis ihan älyttömän hyviä, että tästä jos mistä on kyllä pakko nyt edes jotain videoita kaivaa, mutta sitä ennen pitää kyllä hankkia niitä coinsseja jostain. Mä nyt ei niitä nähtävästi ole totta kai pelaamalla. Niitä saa ja paketit on niin hyviä, että sit kun vaan sieltä myy kai jotain, vai voiko tää edes myydä? Aha, tämmöseltä näyttää tää ruutu. No, kyllähän täällä näkee enemmän kortteja kerralla, kyllä, pakko myöntää. Seuraavalle sivulle pääsee vaan niinku yksinkertaisesti menemällä sinne seuraavalle sivulle. No, kyllä mä pystyn ostamaan tämän konseptin, kyllä tää on ihan järkevää. Ja vaan kultapelaajilla, eli NHL-pelaajilla nähtävästi saa pyöritellä täällä, koska mitään bronssi- ja hopeapelaajia ei vielä ole nähtävästi saatavilla. Ne on muuttanut näiden maiden järjestystä täällä, mä huomaan. Kaikkien synergiatyylien mukaan pystyy hakemaan. Mitä hyötyä näissä keräilykorteissa on? Ja sitten täällä oli vielä tämä niin sanottu etusivu. Täällä oli kaikki synergiaselitykset jaettuna pelaajajoukkueihin. Toi on ihan hyvä katsoa nyt niinku suomen kielelläkin. Sitten täällä on nämä suljetun NHL-17 betan setit. Ai tässä on kaikki setit, mitä on mahdollista tehdä tässä betassa. Kokoelmassa on NHL, kansainväliset, totta kai siinä on Kanadan joku maajoukkue. Hei, toi on, eikö toi IIHF-maajoukkue? No niin, mitä IIHF-maajoukkue kuva tekee tässä NRissä, kun ei niillä ole IIHF-lisenssiä. Kai ne maksoi IIHFlle siitä, että saa pistää ton kuvan tohon peliin sentään. Joo, hienot nämä paidat taas vaihteeksi. Missäs ne World Cupin paidat piti olla? Hyvä tää kokonaisuusjärjestys täällä. Oikeesti? Näitä pystyy kaikki näitä pelaajia niiden statseja katsoa suoraan tästä kokoelmasta. No tää on itse asiassa ihan nice, sanoisin. Uudet All Stars paidat tuli tonne noin. Ja kyllä mä sanoisin, että kyllä tämä systeemi, on tämä kyllä hyvä systeemi. Nämä uudistukset on kyllä hyviä, mitä tänne on tullut. Eikä tässä ole vielä edes puoliakaan. Uuteen sinne varsinaiseen huttiin tulee sitten ne setit sitten täysillä. Ja sitten sitä kautta myös nämä kaikki uudet legendat ja uudet nämä Heroes-kortit, eli käytännössä vielä lisää legendoja. Koitetaan tunnistaa jokainen pelaaja. Getzlaff, Domi, Bergeron, Eichel. Kuka? Kadre, okei. Kukas tää on? Ei kai toinen mikään Hanifin oo. No siinä on Davis. Onks toi Landeskog? Vitsi, nyt tuli kyllä vaikeeta jo. Ben, Larkin, McDavid, Trocheck, Kopitar, Parisee, Pashereli, Nashville on Weber, ai, oi voi. Toi on Henrik, Tavares, Lundqvist, Carlson, Giroux, Crosby, Tarasen. No totta kai siinä on Tarasen, Pavelski. Kuka tää oot? Onks sä Kutsero vai? Kadri? Tää Vancouveräjä ei kyllä välähdä. Eikä kyllä tääkään. Ovechkin. No semmoista täällä petassa. Olisi varmaan vielä pystynyt etsiä vielä vähän enemmän asioita, jos olisi kunnolla siihen pyrkinyt. Mutta nyt mennään testaamaan tää gameplay tässä pelissä. Ei pääse pudotuspeleihin. Okei, kattoon, että onko tää gameplay tässä nyt sitten muuttunut. Mä en aio tälle jengille tehdä yhtään mitään. Voin katsella sitä sitten myöhemmin nauhoituksen jälkeen. Nyt mulla ei tässä ole vielä ihan aikaa. Ihan kivalta näyttää tää ruutu Pablo Hasan. Kyllä tää on niin positiivista, että tää on näinkin kirkkaanomainen tämä ruutu. Kyllä tämä tuo hyvää fiilistä pelaamiseen kaikin puolin. On kyllä fressi olo. Kyllä nyt täytyy sanoa, että kyllä nyt on EA kanssa onnistuttu. En olisi vielä pelannut yhtään, mutta joo, valikoiden ja näiden osalta kyllä on onnistuttu. Presentaatio ainakin näyttää ihan samalta. No eipä siinä nyt ollut enää paljon edes parannettavaa. Taktiikkahommelukset näyttää melkeinpä samalta. Siinä on vähän pohjaa muutettu. 17 betaa näkyy siellä kulmassa. Okei. Mä näen heti ton maalin eduskahinan kaikin puolin, että miten se oikein toimii.
Vaan kyllä pakko sanoa, että tuo kamerakulma ei ole kyllä. Tästä pystyy katsoa niinku verkon suorituskyvyn samalla. Mulla ei ole yhtään pysäytyskertoja, mun täytyy äkkiä päästä tänne ääni- ja kuva-asetuksiin. No joo, pitääks tää nyt sitten, kun tää on beta, niin pitää aina katsoa nää erikseen täältä. Sama juttu kuin viime vuoden EASL-betassa, kuten muistaakseni. Se näyttää ton paitsion nyt kyllä tosi tehokkaasti, sanoisin. No, loppujen lopuksi tää gameplay ei oo kyllä tehnyt vaikutusta. Tää näyttää, mä en oo ite NRiä 3 viikkoa pelannut, niin tää on kyllä... Ja sitä kautta mun pelikin on ihan silleen olematonta sitä kautta, kun ei oo tullut pelattua. No joo, siinä sitten kävi silleen, että Elgato vähän bugitti, koska mä unohdin kytkeä läppärin lataukseen. Niin sitä kautta, kun se... Akku meinas tyhjätä, kun se näytti, että akkua on vähän jäljellä, niin sitten sitä kautta se Elgato pukittu, kun se ei pystynyt täysin pyörittää sitä Elgatoa enää. Sitten sitä kautta, kun siinä oli akku melkein tyhjä, jotenka noin se peli päättyi, siitä tuli kyllä turpaa ja huolella. Tää on hyvä tää ruutu, kun tää on tämmösen valkoisen näköinen. Taas tossa pelissä, niin mä en kyllä yhtään tiennyt, mitä tässä tehtiin maaleja. Läppejä, joista meni ihan törkeen helposti, että niitä ei kyllä saa yhtään päästää. Ja sitä kautta, että mitä tuon näkyy. Läpeät 0/0 ei kyllä pidä oikein paikkaansa tossa. Mut sit tuli sitä rahaa kuitenkin sen verran. Tää on hyvä tää verkon suorituskyky. Täältä pystyy kattoo tätä niinku aika jänskä, ihan hyvä. Uudessa pystyy kattoo, että kenellä sitä vikaa siellä loppujen lopuksi oikeesti on siellä netissä niin sanotusti. Elikkä ei kokonaista peliä tästä pystynyt kattoo. Ja näköjään tolleen se coinsimäärä niinku menee tonne jänskästi sinne oikeeseen yläkulmaan sitten sitä kautta. Ja... eipä mulla tässä videossa sitten ne on enempää, kun otetaan tästä vaikka yksi paketti 1500 ja sitten sitä kautta, että ajattelin tehdä semmosen ihan back opening tai tämmösen video varmaan jossain vaiheessa, jos on tota rahaa sitten kertyneen näistä myöhemmin, mutta eipä nyt kuitenkaan. Ja tästä nämä pelaajat auki ja 85 sieltä, okei. Että semmoista, vähän bukittaa tuo ruutus, kuten näkyy, kun siirtyy pelaajasta toiseen, mutta näköjään täällä kuitenkin pystyy näitä jotain ihme SM-liigan logoja hankkimaan näistä paketeista, vaikka ei pelaa, ja vaikka niin sinne ei niistä kokoelmista päässyt edes katsomaan niitä. Jaahas. Okei, mutta se semmoinen beta-hommelus kokonaisuudessaan. 2 videota vielä, toinen varmaan EASL, toinen varmaan joku back openingkin täältä näin, tai vastaavia. No, eipä sinne sitten sen enempää, teki mitään tärää.